No niin, eli mä oon Saara Keränen Jyväskylän kaupungin lastensuojelun palveluista ja olen tässä perhehoidon työryhmässä toisena ryhmän puheenjohtajana. Ja Kirsi Mustanen, lastenpsykiatrian ylilääkäri samasta kaupungista, Keski-Suomen sairaanhoitopiiristä. Ja tähän tietysti tekee mieli jo heti sanoa, että tämä asetelma, että olemme samalta alueelta, tuottaa meille niin kuin toisenlaisen lähtökohdan lähteä miettimään kaikkinensa tätä LAPE-muutostyötä ja niiden kytkemistä maakunnallisiin hakemuksiin. Meidän ryhmän sihteerinä on Tarja Heino ja toisena sihteerinä Emilia Säles. Olemme siinä onnekkaassa tilanteessa, että meillä on erittäin hyvin toimiva, erittäin aktiivinen, erittäin tuottelias perhehoidon ryhmä. Ja jossa näyttää, että olemme saaneet siihen ryhmään asiantuntijoita paitsi niin kuin valtakunnallisesti eri perhehoidon tehtävistä, mutta yhtä lailla myös hyvin, hyvin vahvasti perhehoidon eri toimijoiden ääntä näkyviin. Ja toiseksi me ollaan aika niin kuin hyvässä tilanteessa myös sen takia, että me tiedetään, että valtakunnallisesti meidän suomalainen perhehoito on ollut monenlaisen kehittämisen kohteena ja uudistuksen kohteena. Meillä ei ole pulaa hyvistä käytännöistä, hyvistä menetelmistä, hyvistä innovaatioista. Meillä on enemmänkin kysymys siitä, että miten me pystytään näistä kaikista rakentamaan sitä, mitä me tavoitellaan. Me olemme nyt tällä tavalla tämän ryhmän tuotosta muotoilleet, eli ajatellaan, että jos onnistumme pääsemään maaliin silloin joulukuussa tai joulukuun alussa, marraskuun lopussa, meillä voisi olla tuotettuna, kuvattuna hyvän ja laadulta yhtenäisen perhehoidon toimintamalli, joka lähtee hyvistä käytännöistä, uusista innovaatioista, joka on luonteeltaan ja toimintatavaltaan lapsilähtöinen, se on vaikuttava, se on monitoimijainen ja se tarkoittaa myös perhehoidon monimuotoistumista ja muuttumista nykytilastaan. Se, vaikka sanoin, että me olemme hyvässä tilanteessa siinä, että meillä on paljon perhehoidon kehittämisen työtä tehty ja pystytään sitä saamaan tämän ryhmän käyttöön, mutta yhtä aikaa tunnistetaan se, että näistä eri osakokonaisuuksista perhehoito on sillä tavalla luonteeltaan erilainen, että nyt puhutaan niin kuin hyvin paljon vanhemmuuteen liittyvistä kysymyksistä ja puhutaan lapsen suojelun järjestämistä perheessä tai perheenomaisissa olosuhteissa, perhekodissa. Ja se tuottaa niin kuin erilaisia kysymyksiä myös tähän kehittämisen kohtaan. Tähän toimintamalliin, mitä me ajatellaan, että olisi hyvä olla, niin nähdään, että se, mikä tuottaa hyvää ja mikä tuottaa laatua, on sellainen perhehoito, jossa nostetaan vahvasti ohjaaviksi periaatteiksi osallisuus, kiintymyskeskeisyys ja lapsen sekä perhehoidon eri toimijoiden näkökulmasta jatkuvuus ja pysyvyys. Pyrimme tuottamaan maakuntien käyttöön perhehoidon toimintaohjeen ohjaavaksi malliksi ja maakunnallisen sekä uudis- että uudistustyön perustaksi. Mitä me tällä hetkellä ajatellaan, mitä kaikkea siinä mallissa tulisi olla, niin siinä tulee olla kaikkea sitä, mitä tällä hetkelläkin monissa maakunnissa on perhehoidon toimintaohjeisiin tuotettu. Eli tämmöisiä yleisiä toimintaan liittyviä prosessikuvauksia, tukiprosessien kuvauksia, tuen järjestämisen käytäntöjä eri perhehoidon toimijoiden näkökulmasta. Mutta sen lisäksi siinä tulisi olla kuvausta, tai tulee olla kuvausta siitä, että miten nämä integroidut rakenteet tuottaa hyvää hyötyä ja hyvää vaikuttavuutta perhehoitoon. Me olemme työskennelleet työryhmässä sillä tavalla, että olemme pyrkineet katsomaan perhehoitoa niin kuin lapsen tai nuoren aikajana lähtöisesti. Se ei tarkoita tässä ajattelussa sitä, että ajattelisimme, että se lapsen sijoitus on lineaarinen, joka alkaa ja päättyy, mutta se tarkastelu ehkä on auttanut meitä tässä työryhmässä pitämään niin kuin katsettamme siinä, että millä tavalla lapsi ja perhehoidossa asuva elävä, sinne sijoitettu nuori, voisi siitä omasta perhehoidostaan hyötyä. Ja kun näin olemme työskennelleet, niin tunnistetaan ainakin tämmöisiä kysymyksiä, jotka perhehoidossa vaatii uudistamista. Yksi niistä on ennakkovalmennus, sen uudistaminen, ja sitten tärkeänä nähdään myös hoidon ja suojelun yhdistäminen. Ja ajatellaan, että hoidon ja suojelun yhdistäminen on erityisen tärkeää etenkin tämmöisissä
niin kuin kriittisissä perhehoidon kohdissa, kun puhutaan vaikka katkeamisiin tai niin kuin muutoksiin liittyvistä asioista, tai kun puhutaan eri osapuolten tuen kysymyksistä. Me on nähty erittäin tärkeänä se, että kun puhutaan perhehoidon uudistamisesta ja toimintamallista, niin silloin puhutaan myös erittäin vahvasti perhehoidon osapuolten tuen uudistamisesta. Ja sijoitusvaiheen uudistaminen on yksi eteen tullut kysymys lähinnä niin kuin siitä näkökulmasta, että me niin kuin tunnistetaan lastensuojelussa ja lastenpsykiatriassa se, että lapsi ei voi siitä huostaanotostaan hyötyä, jos se hänen sijoituspaikkansa valinta ei ole tehty niin, että siinä käytetään sitä kaikkea osaamista ja tietoa, mikä lapsen tilanteesta on käytettävissä sekä hoidon että suojelun asiantuntijoilla ammattilaisilla. Nämä on ehkä nyt tämmöisiä, mistä on lähdetty liikkeelle, mutta mitä Kirsi näistä? No, tietenkin tämä kaikki pyrkii sitten siihen, että tämä perhehoito olisi niin kuin kiinnostava vaihtoehto ja sellainen, että meillä löytyisi sitten riittävästi perheitä, jotka ovat halukkaita tähän työhön. Ja tavallaan sitten, että näille perheille niin olisi riittävästi sitä tukea ja tietoa ja tämmöistä niin kuin vähän haetaan nyt ihan uutta lähestymistapaa tähän asiaan. Eli omasta mielestäni keskeisiä on nämä kiintymyssuhdetyöskentely ja sitten myös tämmöinen perheen, koko perheen biologisten lasten ja sen lähiverkoston niin kuin osallisuuden vahvistaminen. Et keskiössä on toki se vanhemmuus. Mutta vanhemmuushan tuo aina ne lapset sitten mukanaan, ne kaikki lapset, jotka siinä sitten pyörii ympärillä. Että me paremmin osattaisiin nämä kaikki niin kuin osapuolet ottaa huomioon heidän ominaisuutensa ja sitten se, että kaikki voisi olla niin kuin se koko verkosto siinä niin kuin tukemassa tätä lapsen elämistä siinä, lapsen arkea siinä perheessä sitten. Ja tämä olisi tosiaan niin kuin kiinnostava vaihtoehto, tämä perhesijoitus. Sitten pyydettiin jotenkin kuvausta siitä, että mitä se konkreettisesti voisi olla se, että jos tämän tyyppisiä mallinnuksia lähdettäisiin tekemään näillä tavoitteilla ja näillä niin kuin ohjaavilla lähtökohdilla tai periaatteilla, niin me ollaan tosiaan koottu, tai meidän työryhmä on ansiokkaasti koonnut valtavan suuren määrän erilaisia hyviä käytäntöjä, ja yhtä lailla myös kehittämistarpeita tai innovoivia ajatuksia siitä, että mikä voisi tuottaa tämän tyyppistä toimintamallia. Ja esimerkiksi tämän kaltaisia asioita näyttäisi, että niissä aiheissa nousee ja tämän tyyppisistä asioista, mitä tästä diasta näette, niin näitä lähettäisiin nyt sitten jatko niin kuitenkin tutkimaan ja miettimään, että mitä se tarkoittaisi. Ja ehkä näistä nyt, kun näitä katsotte, niin tosiaan tuo kiintymyssuhdekeskeisyys on semmoinen kysymys, joka näyttää niin kuin nousevan eri tavalla. Oli kysymys tai hyvin monella eri tavalla oli kysymys sitten mistä tahansa perhehoidon muodosta tai mistä tahansa perhehoidon vaiheesta tai kenestä tahansa perhehoidon osapuolesta. Nähdään tärkeänä. Mitäpäs näistä nyt, Kirsi, me nostettaisiin noista kahdesta ensimmäisestä, olisiko hyvä niistä, koska ne nousee jotenkin niin tästä integroituvasta tavasta tuottaa jotakin enemmän nyt perhehoitoon kuin mitä lastensuojelu yksin voinut tuottaa. Niin pitäisikö näistä muutama vielä jakaa tarkemmin? Joo. Tämä on tavallaan hyvin samantyyppistä, tämä kaikki tämmöistä monialaista, monitoimijaista arviointia niin kuin edellisissäkin esitelmissä, että miten me niin kuin hoidollista ja lastensuojelullista tämmöistä hyvää yhteistyötä voitaisiin tehdä näiden lasten ja perheiden hyväksi. Ja miten se tässä nyt sitten toimisi. Ja niin kuin tämä kiintymyssuhde on keskeinen, niin miten sitä vahvistaa jo ennen sitä sijoitusta, miten se parisuhde toimii siinä, johon siihen parisuhteeseenhan se lapsi sitten tulee,
kun hän perheeseen tulee, että tähän valmennukseen tavallaan tällaisia elementtejä, jotka tukee sitä perheen sisäistä niin kuin kiintymyssuhdetta ylipäätään, että kun se kuitenkin tiedetään, että se on sitä lapsen kehitystä niin kuin parhaiten niin kuin tukeva ja suojaava tekijä tässä näin, ja että meillä olisi niin kuin riittävästi ymmärrystä sitten kaikilla osapuolilla, että mitä se merkitsee se kiintymyssuhde ja mitä toisaalta niin kuin, sieltä nousee sieltä lapsen taholta, lapsen taustojen kautta tähän yhteisesti jaettavaan niin kuin suhteeseen. Ja mitä taas tulee sitten tästä sijoitettavasta tai tästä perheestä, johon lapsi sijoitetaan. Ja tämän kaiken niin kuin yhteensovittamista sitten. Me taidetaan olla jo kohta ja kutakuinkin olemme käyttäneet jo ajan, mitä meitä varten on varattu. Mutta ehkä tästä näistä aiheista, mitä tullaan jatkotyöstämään, niin on hyvä nostaa vielä esille tuo monimuotoisen perhehoito, etenkin läheisperhesijoitukseen, ammatillisen perhehoito ja lyhytaikaisen perhehoitoon liittyvät kysymykset, sekä se, että nähdään välttämättömänä, että perhehoidon toimintamallissa maakunnallisesti jatkossa kokemusasiantuntijat ovat perhehoidon palveluksessa työntekijöinä tai muuten vahvempina toimijoina. Muutoskysymyksiä on noussut esimerkiksi jälkihuoltoikään liittyen tai huoltajuuskysymyksiin liittyen. Sitten se, millä tavalla ajatellaan jatkaa, että päästäisiin ehkä sitten tällaisen maaliin, niin seuraavana, kun tätä jatkoa mietitään, niin yhdessä meidän välitehtävässä, eli itse asiassa Sepon niin väliaihe, jossa oli tämmöinen aika niin kuin osuva kysymys siihen, että miten sitten me jatkossa työskenneltäisiin. Ja se oli jotenkin niin, Seppo, eikö vaan, eli jos mietit, mitä tehdä seuraavaksi lapsen tai nuoren tilanteessa, niin kysy itseltäsi, miten tekosi palvelee lapsen kasvua ja kehitystä. Eli nyt me jotenkin joudutaan sitten kysymään, että se, mitä me jatkotyöstetään, niin millä tavalla se palvelee tätä päämäärää. Me tullaan seuraavana tarkastelemaan näitä tutkimuskatsauksia ja katsomaan, että miten ne on yhteydessä tai synkrassa näihin hyvin toimintamalleihin, mitä on koottu, minkälaisia vaikuttavuuteen liittyviä asioita niistä voidaan nostaa tai hyvinvointiin liittyviä kysymyksiä. Sitten näitä rajapintakysymyksiä meillä nousee tuohon ohjauksen ja valvonnan kysymyksiin, nousee perhekuntoutukseen ja sitten nousee suhteessa näihin arkiyhteisöihin, eli matalan kynnyksen palveluihin. Ihan keskeisenä ja tärkeänä pidetään sitä, että yhtä aikaa kun toimintamallia kehitetään, niin vahvistetaan osaamista ja tehdään toimintakulttuuriin liittyvää muutostyötä. Ja lähdetään enemmän ajattelemaan, kun me tällä hetkellä pyritään kaikin tavoin estämään, ettei kukaan pääse meidän palvelujen piiriin. Me koetaan nyt sitten niin kuin jotenkin luoda sellaista tapaa ja toimintakulttuuria perhehoitoon, jossa me mahdollistetaan ja halutaan, että palveluja haetaan, ne ovat käytettävissä, ne ovat valmiina, niin että ne asiat, mitä hoidetaan, ovat luonteeltaan pieniä, eivätkä massiivisen suuria. Sitten nämä rajapinta-asiat väistämättä kuuluu myös sosiaalityön muutokseen ja siitä tähän Häkkinen-mallin mukaan saamiseen. Kiitokset. Kiitos kauniista sanoista.